on vakava paikka. No, kuka siellä nyt saa? Niin, se on. Varmasti jo. Ja jo sujuu, kato kun pääsee kärryille tähän hommaan. Kaikki on mennyt yhdellä asti. Kaikki. Jaatta oikeassa järjestyksessä. Joo. No. No. Ei mennä naapuritontille. Tää mittakaava aika paha. 300 nyt. Aivan. Hyvä Petteri! Älä kävele ohi! No, aika pieniä ne kivet, sitten ne muut. Jaatta, se oli ihan oikein, mutta siitä on tonne toiseen suuntaan se seuraava rasti. Mä oon käynyt ton. Joo, niin seuraava on vähän tonne päin. No joohan se itse asiassa muuten joo, totta. Siellä ei oo muuten käynyt kukaan. Apapa, Petteri meni ohi. Tää maali ja tää 20. Joo. Onko? Joo, tähän tulee maali. Hyvä, 5.22. Kivasti löysin, näittekö tuolla silloin? Joo, se on liukas. Jumaliste. Kato, tytöllähän tulee tiukkaa sisään. Se on hieno. Oli oikeesti. Joo, tähän kato. Skrytti on tosi hieno. Mittakaava on niin outo. Siis Niin. sentti on 3 metriä. Petteri, kato, se on se valkoinen siinä. Se vähän näkyy siellä. Mä näin tänne. 504 ja 505. Hei. Aika hieno lento tuolla sillalla. Oho. Kiitos niin ihan. Ai mitä, kato. Jalat Kato, tuolla. joo, kaivat säkin siinä. Joo. Sattuu niin Niin, siis, ihan. Mä näin ton tossa, mutta hei. Jotenkin toi ei niinku... Ei vaan niin kato, muistaakseni kun mä kartoitin ne kivet siellä, niin kato, siinä ei niinku puita ollenkaan, niin se on niin... Ei osaa hahmottaa. Kyllä sä näin ihan koko. pikkusen tuon kylmän veden kanssa. Varmaan. Touhuamassa. Vai onks teillä mitään, ei teillä kylmäpussia pakasta? Ei oo täysin. Hyvä Petteri! Se on joku aamussa kun lähtee kylmä, niin ei sykellaskin ollenkaan. Se oli melkein oksettava olo lopussa. Älä. Se on kyllä hieno. Mä kyllä kaupunkisprinteissä mä tykkään kyllä. Tai tehty mettästä. Täällä on kivellä rastia. No kun tosta puuttuu muuten kartasta Niin, vielä se alempi. Alempi kivi, joo, mutta se on ihan... Tässä oli ehkä etunsa, ettei tiennyt näistä mitään. Joo, se voi olla. Meni vaan sillain. Ja se lopussa se rupee sujumaan. Sä pääset kato Niin. kärrylle aina tähän ja tälleen. Niin. Kato, alkoi aina se vaikee. Se on. Hyvä Petteri! Musta tuli ihan hiki. Se on vähän paha paikka jatta siellä. En sitten kotipihalla eksynyt. Hakenut. Mutta hieno, saako kartan pitää? Saa. Kannaan tämän meidän kotisivuun. Ois pitänyt vaan heti pelata täältä näin. Niin kato tältä tasolta. Niin. Kiitos näin. Hei, mä katson vaan, että lippu on siinä, mutta kun Joo, mutta ei... se näytti niinku, pieniä kiviä. no joo, mä katson, että siinä on noitte... Niin kasojen päällä. Niin, kasassa alla. Joo, mutta ei joo.
itse asiassa siellä kasojen alla on yksi kivi. No on siellä varmaan, joo. Ei niitä kaikki ole kato ihan täydellistä kaikki. Ei se nyt ihan täydellinenkään. On tää aika täydellinen. Maanmittauslaitoksen tekemä. Asman Jättää hahmota jättää. tää alue eli tuolla noin, niin se on ihan tyhjää täynnä. Niin tonne tulee sit Asman ulkoruokinta katos jossain vaiheessa niin, että saadaan siihen rastipiste. Tää muistot se, jos Kiitos. haluaa. Loistavaa. Tää jättää kauheeta loppukirjaa. En olisi kyllä ilman Petteriä löytänyt Luulin, etten olisi löytänyt kasia, mutta en olisi siis löytänyt ysiä. Löysitkö muuten naiset? Joo, kyllä. Joo. Enkä tajunnut, kun te menitte sinne, vaikka olin siis samaa rastia. Niin, samaan aikaan, joo. Niin en hokannut, että kukaan teistä kävi. Kyllä oli. Hyvä.